Listamme ensimmäinen pätkä Toni Kohosen huippusuorituksista hänen uransa ajalta löytyy välierä-sarjasta 2017, jolloin hän yhä edelleen 41-vuotiaana osoitti olevansa fyysisiltä ominaisuuksiltaan lukkarin tontilla maamme eliittiä. Seuraavalla kirvesnäppi ja Kohonen perään! Ristitauluun Toni Kohonen! Hieno suoritus, hienosti oli. Vanaa mies pallon perässä ja nappasi sieltä pari pompu hännä ja pystyi ranteilla vielä hakemaan sen siellä. Taittaa siitä. Oho, mikä suoritus. Ja jälleen on Kohonen nousemassa parran. Itälänsiotteluita Toni Kohoselle on kertynyt yhteensä 22 kappaletta, enemmän kuin yhdellekään toiselle pelaajalle pesäpallohistoriassa. Siltikin ainoastaan yhdessä arvoottelussa hän on löynyt kunnarin. Tuo tapahtui hänen toisessa itälännessään vuonna 1998 Sotkamossa. Kärkeä pistetään eteenpäin. Oikea oli, ei tullut väärää. Ja sitten komeasti sieltä luukasta sisään ja näin. Hieno lyönti taas jälle ja sinne menee aina toiselle puolelle. Ja kenttä rullaa kaikista valosta huolimatta ja siellä miehet kiipeilevät yli aipeen. Ja samalla tulee juoksu ja niin tulee ensin tulee. Sitten tulee toinen juoksu ja sitten tulee komeasti kunnari. Olipa hieno, tosi hieno esitys. Toni Kohonen, upea lyönti ja Itä ottaa kolme juoksua heti kättelyssä. Siinä oli taas sitä todella juosta meininkiä. Näin parasta Itälänsä peliä, mitä on aikoina. Hieno lyönti tuossa näitte, että se oli täysin estämätön. Karkohovi menee perään, mutta eihän se peli mikään tee. Seuraava suoritus ei taida esittelyitä kaivata. Niin hyvin siihen tulossa. Ja pomppu onnistuu Lauri Kiviseltä ja Toni Kohonen jälleen suoraan paljosten käteen ja polttaa jälleen! Herra 44-vuotias Toni Kohonen siellä käsi pystyssä ottaa yliisyyssä! Taivas mikä sälli! Paljalla paiskoo kakkoselle palloja! Tästä vielä tilanne uudestaan, Kivisen pomppu ja Kohonen on päättänyt, että tänään näytetään nuoremmille. Valtavia suorituksia Toni Kohoselta ja sen jälkeen onkin. Vuosituhannen vaihde oli Pohjois-Karjalassa kultainen. Kiteen pallo saavutti seurahistoriansa ensimmäisen Suomen mestaruuden kaudella 1999, ja tässä kunnarilyövä 23-vuotias Toni Kohonen oli tuon mestaruuden yksi pääarkkitehtejä. Kohonen valittiin tuona kesänä vuoden lukkariksi ensimmäistä kertaa urallaan, ja tähän mennessä Toni Kohoselle on kertynyt vuoden lukkarititteleitä vielä 12 lisää. Kyllä koko joukkue pelasi loistavan pelin tänään, että kiitos kuuluu näille takana oleville henkilöille. Joo, ehkä tänä vuonna enemmän on onnistunut tuossa lautasen ääressä kuin mailan varassa. Kyllä tänäänkin ihan hyvältä kyllä tuntuu, että välillä onnistuu tuossa lyöntipuolellakin. Viimeinen lyönti on pidettävä maissa. Nyt taatusti syötöstä tulee kyllä Sotkamon kenttä, joka täyttä ravia vastaan. Taktinen väärä, Huti lyönti ja siitä tulee kolme paloa! Jelena Astrumin jatkuu kolme paloa, Toni Kohonen! Kohoselta todella huikea väärä tuohon tilanteeseen ja näytti, että olisi jopa yllättänyt Jeren totaalisesti. Jere ei saanut lyötyä siitä edes laitonta. Huikea päätös oli tälle sisävuorolle. No joo, harvoin näitä näkee, että kolme paloa tulee kerrallaan, mutta Kohonen pani kylmäpäisen väärän siihen ja Jere yritti kyllä parhaansa mukaan saada pikkuhipaisun siihen palloon. Tämä kolmen palon taktinen väärä oli yksi kulminaatiopisteitä finaalisarjassa syksyllä 2011. Seuranneen sisävuoron jälkeen Sotkamo Jymy ei joutunut tappioasemaan enää kertaakaan finaalisarjan aikana, ja Toni Kohonen palasi Suomen mestariksi 6 vuoden tauon jälkeen.